Ratsastuskoulujen opetushevoset liikkuvat pääsääntöisesti aerobisella sykealueella, jolla hapensaanti riittää täyttämään elimistön hapen tarpeen. Opetushevosten rasitustaso on sen verran alhainen, ettei maitohappoa juurikaan kerry lihaksiin, vaikka sitä muodostuu aina jonkin verran kakkostyypin lihassolujen työskennellessä. Seuraamme videossa ratsastuskoulun opetushevosen sykekäyrää ratsastustunnin aikana. Nuolet osoittavat, mikä jakso harjoituksesta on meneillään. Mittari kiinnitetään hevoseen jo tallissa. Hälinä ennen ratsastustunnin alkua saa hevosen sykkeen kohoamaan, mutta syke laskee nopeasti tilanteen rauhoittuessa. Hevonen talutetaan maneesiin, jossa ratsaillen nousu tapahtuu. Tunti aloitetaan käynnillä. Pian hevosta voidaan jo ryhtyä verryttelemään ravissa. Hevosta ratsastetaan ravissa tehden voltteja ja väistöjä sekä ratsastamalla erilaisia kaarevia uria. Ravijakson jälkeen on käyntijakson vuoro. Käyntijaksoa seuraa laukkatyöskentely, jossa ravin kautta suoritetut suunnanvaihdokset näkyvät selvästi sykekäyrässä. Tunnin lopuksi laukataan muutama kierros reippaasti molempiin suuntiin, ravataan hieman ja kävellään loppukäynnit. Ratsastaja jalkautuu maneesissa ja hevonen talutetaan talliin. Ratsastuskoulujen opetushevoset liikkuvat pääsääntöisesti aerobisella sykealueella ja suurimmaksi osaksi vielä aerobisen kynnyksen alapuolella. Opetushevosten rasitustaso on niin alhainen, ettei maitohappoa merkittävästi kerry lihaksiin, joten pitkiä ravipätkiä sisältävä jälkiverryttely on tarpeen vain äärimmäisen harvoin.